No niin, huomenta kaikille ja tervetuloa R-Robin Veevare STVn by VeloCloud-webinaariin. Meillä on tänään kolme puhujaa täällä, eli tällä hetkellä äänessä Korhosen Tuukka ja toimin tässä pilviarkkitehtinä R-VSS:llä ja vedän vähän yleistä juttua tuosta Veevare STVn ratkaisusta ja sen perään sitten Cederbergin Jari meiltä katsoo vähän siihen erilaisia integraatioita tietoturvapuolelle ja Pukin Timo sitten loppuun kertoo vähän siitä hankintamallista ja lisensoinnista, että miten VeloCloudia voi kumppanit sitten ottaa käyttöön. Mutta lähdetään eteenpäin katsoa materiaalia. Tuossa kerroinkin jo, kuka olen, eli Korhosen Tuukka ja pilviarkkitehtinä. Ja oikeastaan toimin parissakin roolissa täällä R-Ravilla, eli osa ajasta menee tuohon kuin VMware-puolen erinäköisiin asioihin ja toinen puoli ajasta menee sitten kaiken näköisiin pilvijuttuihin. Eli siinä lyhyesti roolini ROECS:llä. Mutta hypätään sitten itse aiheeseen, eli SD-WANiin. Ja tietysti pitää ensin katsoa vähän, että mitä haasteita tämänhetkisessä WANi-ympäristössä on, niin että siihen voidaan löytää joku ratkaisu. Eli varsinkin jos meillä on tämmöinen yritys, millä on monia toimipisteitä, tämmöisiä branch officeita, niin jollain tavalla meidän pitää sitten yhdistää sinne meidän pääsaitille sitten näitä branch officeja. Ja yleisin tapahan sitten tehdä internetin yli VPN-yhteyksiä tai sitten ostaa tämmöisiä dedikoituja MPLS-linjoja niihin branch officeihin, jotta saadaan kaikki sitten yhdistettyä samaan verkkoon. Ja tietysti yleensä mitä isommaksi tämmöinen ympäristö kasvaa, niin sen monipuolisempi se on ja se vaikeampi sitä sitten ylläpitää, kun siellä joutuu sitten useita erinäköisiä esimerkiksi VPN-yhteyksiä ylläpitämään. Ja sitten aina kun me johonkin branch officeen sitten halutaan viedä esimerkiksi tietoliikennelaitteita ja siellä ei välttämättä ole sitten IT-henkilökuntaa paikalla, niin se on sitten aika haasteellista yrittää neuvoa niille, että miten laitetaan laitteet sitten tulille ja konfiguroidaan, että aika usein sinne pitää mennä sitten paikan päälle konfiguroimaan niitä laitteita, että saadaan ne sitten tulille. No sitten tässä on myös aika pitkälle ollut tämmöinen pilvitrendi ja SaaS-sovellukset on kovassa huudossa ja tässä tulee sitten aina kysymyksiä, että nyt kun Branch Officeissa käytetään SaaS-sovelluksia, niin onko se fiksumpaa sitten ohjata se liikenne suoraan sieltä etäkonttorista sinne SaaS-sovellukseen vai kiertetäänkö se aina sitten sen pääkonesalin kautta jonkun palomurin läpi sinne, mutta katsotaan hetken päästä vähän lisää, mitä vaihtoehtoja siihen on. No tässä on nyt sitten vähän semmoisille ylläpitäjille, jotka tämmöisiä verkkoja, SD-WANi tai WANi-ympäristöjä ylläpitää, niin mitä heillä on tavallaan toivomuslistalla sitten, minkä näköisiä ominaisuuksia tämmöiseltä SD-WAN-ratkaisulta. No tietysti tämä transportti, eli mikä on se fyysinen siirtotie, mitä me käytetään sinne etäsaitille. Katsotaan noita kohta, mitä on mahdollista käyttää SD-WANin kanssa, mutta tietysti halutaan, että niitä voitaisiin käyttää useampia ja erilaisia. Ja tietysti vielä niiden välillä vaihtaminen olisi mahdollisimman helppoa. No sitten tämmöinen politiikkaohjattu ympäristö, eli sen sijaan, että mennään manuaalisesti konfiguroimaan joka saittiin erikseen se asetukset sinne, niin ehkä helpompi, että meillä olisi tämmöinen globaali poliisi, että kun liitetään uusi saitti, niin saman tien sieltä saa sen konfiguraationsa sinne, eikä tarvitse erikseen manuaalisesti niitä säätää. Ja tämä tyyppinen ratkaisu, että sipataan kamat sinne ja löydään politiikka perään ja homma toimii ja unohdetaan se vaan toimii, niin se on se, mitä niin kuin tämmöiset verkkoadminit haluaa. Ja tietysti jos mennään vähän kehittyneeseenpää ympäristöön, eli halutaan ihan oikeasti integroida sitten muihinkin järjestelmiin. Esimerkiksi halutaan jotain automaatiota siihen, eli ohjata jollain kolmannen osapuolen järjestelmästä meidän SD-WAN-ratkaisua, niin se on sitten tämmöisessä kehittyneemmässä ympäristöissä se haluttu tila. Ja tietysti tämä etähallittavuus, ettei meidän tarvitse sitten siellä paikallisia ihmisiä sitten yrittää opettaa, että miten he hoitaa ja ylläpitää sitä ympäristöä, jos ei pysty sitä IT-admia sinne lähettämään, niin tietysti jos me voidaan se etänä hallinnoida, niin se on sitten kaikkein kivuttomin kaikille.
ja myös se, että me saadaan sipattua sitten se rauta sinne kohteeseen, eikä ihmetellä sitä sen enempää. Eli tämmöisiä on niinku toiveita, mitä verkkoadminit yleensä haluaa tämmöisessä ympäristössä. No sitten näitä niinku SD-WANin perusominaisuuksia, mitä SD-WANin ratkaisussa pitäisi olla. Tuossa vähän jo käytiinkin näitä, eli tietysti pitää olla tämmöinen transport independent, eli sen pitää toimia minkä tahansa siirtotien kanssa. Ja nythän meillä yleensä vaihtoehtoina on sitten ihan internetti, eli sinne on ostettu joku ADSL tai vastaava linja, internetyhteys sinne etäsaittiin, tai sitten siellä on ihan vain joku 4G, ehkä 5G tulevaisuudessa se yhteys. Sitten on ostettu operaattorilta ihan dedikoitu tämmöinen MPLS-linja sinne. Ja nyt sitten SD-WANin pitäisi pystyä käyttämään mitä tahansa näistä siirtoteistä, ja yleensä myös osataan käyttää yhtä aikaa, jos meillä on useampi tämmöinen siirtotie saatavilla. Eli voidaan käyttää jopa load balanssoida eri näihin siirtoteihin, tai sitten tietysti jos yksi siirtotie hajoaa, niin voidaan siirtyä käyttämään toista siirtotietä. No, tietoturva on tietysti tärkeä. Eli meidän pitää olla tietoturva paikallaan ja katsotaan sitä kohta vähän lisää ja Jarikin avaa sitä puolta, miten sinne saadaan lisättyä vielä sitä tietoturvaa. No sitten se tavallaan useampien polkujen käyttö tulee tässä niin kuin VMware SD-WANissa tämän DMPOn kautta. Otetaan siitäkin kohta yksi slaidi mukaan. Eli se on se ominaisuus, joka osaa sitten hyödyntää useampaa näitä polkuja ja tehdä sitten jopa sitä load balansointia niihin polkuihin. Ja tietysti ehkä tärkeimpinä ominaisuuksina on tämä Simple Interface, eli Zero Touch Provisioning, eli kun meillä tulee täysin tyhjä purkki sinne saitille, niin kunhan se saadaan vaan verkkoon ja virrat päälle, niin käytännössä me sitten politiikkaohjatusti laitetaan sinne se konfiguraatio sisään, eikä sitä tarvitse manuaalisesti sen enempää ihmetellä. Ja siihen liittyy tämä orkestrointi, eli voidaan keskittyä sitten orkestroida kaikkia näitä meidän SD-WAN-laitteita. Ja kuten tuossa äsken puhuttiin vähän sitä automaatiosta ja integraatiosta, niin yleensä SD-WAN-ratkaisut tarjoaa sitten tämmöisen REST API-rajapinnan, missä me voidaan sitten ohjelmallisesti sitä konfiguraatiota muuttaa, esimerkiksi jonkun kolmannen osapuolen järjestelmän avulla. Eli tässä on niin kuin ne 4 päävaatimusta, mitä SD-WAN-ratkaisussa pitäisi olla. No sitten hypätään tähän VMwaren SD-WAN-ratkaisuun. Eli tässä näkyy ihan yleinen arkkitehtuurikuva. Eli meillä on tuossa alhaalla keskellä nämä eri siirtotiet. Siellä on MPLS tai sitä internetyhteyttä tai 4G:tä. Ja SD-WANin ratkaisuhan luo tähän yläpuolelle tämmöisen overlayn, eli käytännössä virtualisoi sen fyysisen siirtotien. Eli voidaan käytännössä sen overlayn avulla sitten käyttää mitä tahansa näistä siirtoteitä ja tehdä myös sitten load balansointia näihin. Ja millä tämä overlay sitten luodaan tavallaan siihen, niin siihen me tarvitaan näitä SD-WANin Edge-laitteita. No, laite on ehkä väärä sana, koska laite voi olla myös virtuaalinen, mutta SD-WAN Edge, ja tämä Edge-laite laitetaan sitten jokaiseen tämmöiseen branch officeen. Oli se sitten branch tai se keskitetty konesali tai sitten kenties joku piliympäristö. Eli me tarvitaan se Edge sinne päätepisteeseen. No sitten me kontrolloidaan noita Edge-laitteita, eli tuossa vähän ylemmällä tasolla on tuo gateway kautta kontrolleri. Ja mitä tuo gateway tässä tekee, niin tuossa me nähdään tuo pilvi, missä on erilaisia SaaS-sovelluksia, niin VMwarella on tämmöisiä gateway-laitteita lähellä tämmöisiä pilvikonesalilokaatioita, esimerkiksi missä nyt on sitten Office 365-konesaleja, niin siellä on tämmöisiä niin kuin VMwaren ylläpitämiä gateway-laitteita. Ja just tämmöiseen tarkoitukseen, että jos sieltä niin kuin Branch Officesta käytetään esimerkiksi Office 365-toimistosovelluksia, niin sen liikenteen ei tarvitse mennä sieltä Branch Officesta ensin sinne
primäärikossaliin ja sieltä vasta sitten jonnekin Office 365 pilveen, vaan me voidaan suoraan sieltä Brands Officesta sen SD-WANin Edge-laitteesta muodostaa optimoitu yhteys tuohon Gateway-laitteeseen, joka on lähellä sitten esimerkiksi semmoista Office 365 salia. Eli tänä vuonna me saadaan optimoitu yhteys sitten Brands Officesta esimerkiksi Office 365 tai Microsoftin Azureen tai minkä näköisiä pilvipalveluita meillä sitten on käytössä. Eli lähinnä nämä Edge-laitteet yhdistyy tuommoiseen gatewayhin, saadaan optimoitu siirtotie johonkin lokaatioon. Ja tuossa myöhemmin katsellaan sitten noita vaihtoehtoja. Esimerkiksi tämmöinen palvelun tarjoaja voisi tarjota tämmöisen Edge Gatewayn lähelle omaa konesaliaa, mihin sitten asiakkaat voi liittyä omista Edge-laitteista. Ja kaikkein ylimpänä on sitten tuo orkestraattorikerros, eli siellä on se kaikki konfiguraatio, politiikat, jne, jne. Eli sieltä me käytännössä komennetaan se meidän konfiguraatio ja sitten se levitetään näihin Edge-laitteisiin se konfiguraatio yhdestä keskitystä paikasta. No sitten vähän ehkä tarkemmin noita komponentteja käydään tuossa läpi. Ei käytä kauheasti tähän aikaa, koska pitää jättää muillekin puhujille aikaa. Eli se Edge-laite, niin se on nykyään Dell-rautaa. Se voi myös olla virtuaalinen laite. Eli jos se nyt vaikka on joku VMware-ympäristö siellä kohteessa, niin me voidaan sitten virtuaalisena koneena ajaa sitä Edge-laitetta. Tai sitten voi sitten tämmöistä julkista pilvistä provisioida virtuaalisena myös. No tämä orkestraattori ja kontrollerit, Edge Gateway, katsotaan niitä kohta, vähän niitä deployment-malleja. Niin kuin tuossa äsken sanottiin, niin orkestraattori on se, joka orkestroi sitä koko konfiguraatiota keskitetysti ja tarjoaa myös sitten sitä API-rajapintaa niille kolmannelle osapuolille. Ja gatewayta me käytiin tuossa äsken läpi, eli gatewayt on sijoitettu tämmöisiin strategisiin paikkoihin, että me saadaan suoraan Edge-laitteesta sinne gatewayhin tämmöinen optimoitu yhteys aikaiseksi ja käytettyä niitä resursseja, mitä siellä gateway takana olevassa konesalissa tai pilvessä on. No sitten tämmöiset eri mallit toteuttaa tai asentaa näitä komponentteja, eli yleensä sitten asiakkaan ympärissä on se Edge laite ja yleensä asiakkaalla on useampia sitten näitä lokaatioita, mihin se Edge-laite sijoitetaan. Ja VMware yleensä tarjoaa sitten tämmöisenä SaaS-palveluna näitä gatewayta ja orkestraattoreita. Eli niitä ei tarvitse asentaa tai ylläpitää, vaan pelkästään käytetään. Tähän löytyy kuitenkin muitakin vaihtoehtoja. Esimerkkinä äskenkin mainitsin sen, että jos palveluntarjoaja haluaa sinne oman konesalinsa läheisyyteen tämmöisen gatewayn, niin tietysti semmoisen voi sinne asentaa, mutta sitä joutuu sitten tietysti itse ylläpitämään, koska se ei ole enää sitten VMware ylläpitämä ratkaisu. Ja viimeinen vaihtoehto myös on se, että voidaan se orkestraattorikin asentaa itse, jolloin sitten joudutaan myös sitten ylläpitämään itse, jos se jostain syystä halutaan sitten ottaa niin kuin omiin kätösiin se orkestraattori. Mutta tietysti kannattaa pyrkiä aina siihen, että ne gateway ja orkestraattorit tulisi tämmöisenä ylläpidettynä palveluna VMwarelta, niin ei tarvitse itse niitä sitten päivittää ja ylläpitää, vaan helpottaa sitä administraattorin elämää. No näitä VMware ylläpitämiä orkestraattoreita ja gatewayta on sitten ympäri maailmaa, niin kuin sanottu, sijoitettu strategisiin paikkoihin. Ja jos jostain syystä nämä eivät sitten ole sopivia itselle tai asiakasympäristöön, niin sitten oli myös vaihtoehtoisesti mahdollisuus asentaa itse näitä. Mutta tietysti aina pääsee helpommalla, kun ne tulee palveluna pilvestä nämä komponentit. No sitten muutama sana sitä DNPOsta, eli käytännössä tämä tekee sen taian sitten, kun meillä on useampi linkki olemassa sen etäsaitin ja kohdesaitin välillä. Ja tietysti varmaan fiksua, että siellä olisi kahta linkkiä. Että meillä olisi vaikka se perus internet-yhteys, jonka lisäksi meillä olisi vaikka sitten 4G-yhteys niin kuin varalla. Että jos meidän primääriyhteys hajoaa, niin hypätään sitten sinne 4G-puolelle. Ja tietysti me voidaan, jos meillä on useampi linkki, niin käyttää niitä linkkejä yhtä aikaa, ajaa niistä liikennettä yhtä aikaa. Eli saadaan sitten enemmän kaistaa, kun me voidaan yhtä aikaa käyttää useampaa linkkiä.
Ja tämä DMPO hoitaa sitten sen dynaamisesti, sen kaiken optimoinnin, load balansoinnin ja failoverin sitten niiden linkkien välillä. Eli siitä ei tarvitse itse huolehtia. Tietysti me voidaan sitten hieno säätää konfiguraatiolta, että millä lailla me halutaan sitten sitä optimointia tehdä missäkin vaiheessa. No sitten nämä tietoturvaintegraatiot. Siellä ETC-laitteessa on sisäänrakennettuna palomuuri. Peruspalomuurasta voidaan tehdä siellä. Ja tuossa Jari kertoo sitten tuosta vähän lisää myöhemmin. Ja meillä on myös mahdollisuus tämmöiseen Cloud Security Services -integraatioihin. Eli jos me halutaan se liikenne ajaa sitten johonkin tietoturvapilvipalveluun, missä me tehdään sille liikenteelle tai tutkitaan sitä liikennettä, niin voidaan käyttää se tuommoisessa pilvitietoturvapalvelussa. Tai meillä voi olla sitten siellä keskitetty konesali, missä on tämmöinen palomuuri. Me voidaan sanoa, että tietty liikenne pitää ohjata aina sitten sinne primäärikonesalin palomuurille ja käyttää se sitä kautta. Eli sitäkin voidaan tehdä. Ja sitten on tämä viimeinen vaihtoehto, mistä Jari tuossa avaa sitten lisää kohtaa, on tämä VNF. Eli me voidaan sinne itse VeloCloud Edge-laitteessa ajaa tietysti itse sitä VeloCloudi SD-WAN toiminnallisuutta, mutta sitten laittaa siihen rinnalle myös esimerkiksi virtuaalinen checkpoint-palomuuri ja tehdä tämmöistä service chainingia. Tietysti helpottaa siinä, kun me lähetetään sinne etäsaittiin sitten niitä tietoliikennelaitteita, niin me ei tarvitse niin monta laitetta lähettää, kun me ollaan integroitu kaikki tähän yhteen SD-WANin purkkiin, sekä se SD-WAN-ratkaisu että sitten tämä palomuuri. No siinä oli lyhyesti tuo VeloCloudin ratkaisu, ja oikeastaan annankin tästä puikot sitten Cederbergin Jarille, joka käy sitten Checkpointin integraatiota tähän VeloCloud-ratkaisuun. Ole hyvä, Jari. Kiitos. Noin. Nyt pitäisi näkyä, toivon mukaan. Eli Jari Cederberg jatkaa RO:lla, toimin Checkpointin teknisenä asiantuntijana. Ja kerrotaan vähän, mitä Checkpoint pystyy sitten tuomaan lisää tähän VeoVarin sinänsä oivalliseen SD-WANin ratkaisuun. Ajattelin eka aloittaa ihan sillä, että mikä on Checkpoint sillä ajatuksella, että meillä on ehkä VeoVare-taustaisia ihmisiä paikalla. Eli Checkpoint toi markkinoille ensimmäisenä tilatietoisen palomuurin 993. Meikäläinen itse pääsi ensimmäisen kerran näkemään sen noin 99. Checkpoint keskittyy pelkästään kyberturvaa, yli 5000 työntekijää ja lähes 2 miljardia liikevaihtoa. Tuosta näköjään puuttuu nollia tuosta esityksestä, mutta joo, pari miljardia liikevaihtoa viime vuonna. Ja tässä vähän sen tulikin tuosta SD-WANin taustasta. Tässä nyt on hieman kertausta vähän eri sanoilla, mutta kyllähän se niin on, että tämmöiset MPLS-verkot ja muut sellaiset ratkaisut on pikkuhiljaa poistumassa. Palvelut on menossa enemmän pilveen. Ja tämän ennusteen mukaan, jonka on Gartner tehnyt 2022, niin 50% näistä tuottavuussovelluksista on pilvessä, jolloin sitten tämmöinen MPLS-tyyppiset ratkaisut ei ole oikeastaan ollenkaan järkevä siihen. Mä uskon, että se määrä tulee itse asiassa olemaan merkittävästi suurempi johtuen tästä pandemian kautta syntyneestä tarpeesta siirtyä etätöihin. Johtaa sitten siihen, että tämmöiset SD-WAN ratkaisut on entistä suositumpia. Pyritään siihen, että missä tahansa olet organisaatiossa, pääset mahdollisimman nopeasti ja suoraan internettiin, jossa ne sovellukset on. Silloin sit pitää kaksi asiaa ratkaista. Pitää pystyä ratkaisemaan se, että miten
pääset niihin noin 50% sovelluksista, jotka on edelleen sulla siellä yrityksen sisäisessä verkossa sekä sitten ennen kaikkea niihin pilviratkaisuihin ja turvallisesti. Ja SD-WAN sinänsä ei ratkaise turvallisuusongelmia. Tuossa oli puhetta, että SD-WAN tuo jotain turvaa, tyypillisesti siirtotieturvalta, eli vähän samalla lailla kuin vanhat IPsec VPN, eli se sinänsä yhteys on salattua. Mutta SD-WANin ratkaisut ei yleensä ota hirveästi kantaa sitten siihen, mitä niiden putkien sisällä on. Ja sitten taas toisaalta ottaa ehkä palomuuritasolla kantaa siihen, että mitä liikennettä on sisällä ja ulos on sallittu, mutta ei hirveän tarkkaan ota siihen liikenteen sisältöön kantaa. Ei SD-WANille kuulu esimerkiksi tarkistella, että jos Jari lataa SD-WAN yhteyden läpi jonkun tiedoston, onko se tiedosto vihamielinen yritykselle, pyrkiikö se hakemaan yrityssalaisuuksia, jakamaan jotain kryptolokkereita tai jotain vastaavaa. No sitten tietenkin, jos ratkaisu tyypillisesti tai perinteisesti on ollut, että okei, me halutaan suojautua näille, no hommataan laitteita, jotka tekee sitä, tai pilviratkaisuja, ja silloin helposti sitten ne tehtävä työmäärä kasvaa huomattavasti. Tarvitaan aika paljon enemmän ihmisiäkin siihen, että saadaan opeteltua ne kaikki siihen liittyvät asiat. Joten sitten kannattaa turvautua tämmöisen tietoturvaratkaisutoimittajan tuotetoimittajan palveluihin ja ratkaisuihin. Meillä on oikeastaan kolme tuotealuetta siihen tarjolla. Ensimmäisenä on CloudGuard Connect, jolla pystytään suodattamaan yksinkertaisesti internet-liikennettä, etsii haittaohjelmia siihen. Sitten tämä CloudGuard Edge on ratkaisu, jossa sitten sinne SD-WAN-laitteen sisälle laitetaan korkeamman uhkatorjuntatasolla palveluita pyörimään. Ja sitten lisäksi totta kai perinteiset ratkaisut edelleen pystyy liittymään näihin. Eli voidaan sitten jossain isoissa toimipisteissä tai tärkeissä tukeutua perinteisiin checkpointin tietoturvaratkaisuihin. Ja sitten vähän tarpeesta riippuen voidaan sitten valita erilaista ratkaisutapaa. Eli kun lähdetään sitten turvaratkaisuja tekemään, kannattaa valita iso toimija, kannattaa valita semmoinen toimija, jolla on laajasti turvallisuusratkaisuja tarjolla. Tässä on esimerkki ratkaisuista, mitkä tarjoaa syötettä sinne checkpointin uhkapilveen. Uhkapilvi on todella tärkeä. Se on tietokanta, iso tietokanta, millä pyritään tunnistamaan haitallisia osoitteita internetissä, haitallisia tiedostoja ja niin edelleen. Eli checkpointilla on hyvin monia lisätapoja tarkistella sitä liikennettä sen peruspalomuurin lisäksi. URL-filtteri ehkä yksi aika merkittävä, yleensä saastumiset tapahtuu web-sitein kautta. Se on ilman muuta kannattaa olla. Sitten jos halutaan toimittaa dokumentteja turvallisesti siten, että niissä ei ole haitallisia komponentteja Word-dokumenteissa tai PDFissä, niin silloin Threat Extraction on ilman muuta se oikea työkalu. Verkkotunkeutumisiin varten tarvitaan intrusion prevention system -tyyppisiä tunkeutumisratkaisuja. Sitten tietenkin antivirus, antibotti, pyritään hakemaan haittoohjelmia, bottiverkkoa. Yhä enemmän määrin on noussut
Framille se, että SS-liikennettä pitää pystyä purkamaan ja tutkimaan, mitä liikennettä siellä on. Ja sitten tämä kaikki pitää vielä sitoa niihin käyttäjiin, että tiedetään, että kuka käyttäjä ja mitä siellä on tehnyt. Mutta päivittäin Checkpoint on emuloi 4 miljoonaa tiedostoa, eli semmoisia tiedostoja, mitä ei ole yleisessä tiedossa. Tässä siis ei ole jotkut Windows-päivitysjakelut, vaan nämä on jotakin tiedostoja, jotka on mahdollisesti haitallisia, joista sitten tehdään 86 miljardia tietoturvapäätöstä, että onko se tiedosto haitallinen vai ei. Ja 7000 nollapäivähyökkäystä pystytään torjumaan. Eli nollapäivähyökkäys on esimerkkinä mulle saattaa tulla sähköposti, että Jari, tässä on tarjouspyyntö. Sitten sen tarjouspyynnön sisällä on haittaohjelma, joka ottaa mun koneen haltuun ja rupeaa vaikka tekemään Bitcoin-louhintaa siellä taustalla. Ja jotta tämä homma saadaan toimii, kaikki protokollat pitää olla tuettuja, eli tätä pitää tehdä silleen verkkomielessä tosissaan, ja myös kaikki applikaatiot pitää olla tuettuja. Yksi esimerkki tuosta applikaatiosuojauksesta tuli mieleen sellainen, että me voidaan esimerkiksi sallia Facebookin käyttöä, mutta sitten voidaan estää sen Facebook-postauksen teko, jos saadaan jostain selville, että hei, että meidän niin kuin luottamuksellista tietoa on nimenomaan Facebookin kautta ajateltu vuotavan tai ehkä vuodettu jo. Katsotaan, että kuka siellä postailee ja estetään se. Tai joku WhatsApp tai Twitter tai vastaava. No sitten toi SASE on ollut kartalla noin yleisestikin tässä jonkin aikaa. Secure Access Service Edge, eli Gartnerin kehittämä malli, jolla tahotaan sanoa sitä, että kun meidän palvelut on mennyt pilveen, mutta meidän työntekijät on kuitenkin jollain lailla monesti konttoreilla, niin meidän pitää turvallisesti tarjota mahdollisuus niiden käyttää niitä pilvipalveluja ilman, että he ovat yleisten uhkien alla. Ja meillä tosiaan on pari ratkaisumallia, eli CloudGuard Connect, nopeasti käynnistyvä tietoturvapalvelu, käytännössä pilvipalvelu, jolla pystytään sitten ne SD-WAN tunnelit oikeastaan ottaa kasaan tai tarjota siitä tietoturvaa sitten sekä niiden tunnelien välille että sitten sinne internetin ja SD-WANin välille. Eli vähän sama asia, mitä VMware tuolla omalla ratkaisullaan toimitti, mutta tässä on ne tarjolla Checkpointin kaikki kehittyneimmätkin tietoturvaratkaisut sitten siihen päälle. Ja tässä tietenkin ajatuksena, että se on korkeakäyttöinen, sinne voidaan liittyä helposti. Ihan perus GR-tunnelikin riittää, jos ei ole kiinnostunut salaamaan sitä asiaa. Korkea käytettävä ratkaisu, eli useita availability zoneja tarjolla, jolloin sitten jos yksi konesali, missä tämä sitten pyörii putoon, niin muuten on se palvelu on silti jatkuvasti käytettävissä. Sitten CloudGuard Edge. Eli tässä on ajatuksena se, että laitetaan Checkpointin kehittyneet turvaratkaisut pyöriin sinne VMwaren tässä tapauksessa CP-laitteen sisään, jolloin sit saadaan helposti hallittava tietoturvallinen SD-WAN kokonaisuus yhdellä laitteella per toimipiste. Tässä tosiaan ajatuksena on se, että se on hyvin kevyt. Virtuaalikone ei vaadi ihan valtavasti
valtavasti ominaisuuksia sieltä laitteita, ottaa yhden, vaatii yhden koren, 1 giga muistia ja 1 giga levyä, ja integroituu tosiaan sinne SD-WANin ratkaisuun, niin on hallittavissa, hallitaan keskitetysti, ja tässä on mun mielestä hieno puoli se, että tätä pystytään niin kuin deploimaan, siis toimittamaan sen VMware konsolin kautta, ja sitten taas tietoturva-asiat pystytään hallitsee niiden checkpointin tietoturvakontrolliasioiden hallintanäkymien kautta. Ja 500 megaa uhkien torjuntakapasiteettia sekunnissa, megabittiä sekunnissa, joka on hyvinkin riittävä tuollaisille etäpisteille. Ja tässä on kuvakaappausaiheesta. Eli siellä VMware-hallintakonsolissa siellä vaan määritetään, että hei, tänne tulee tämä checkpointin VNF ja silloin checkpointin lisenssi, ja se on niin kuin siltä osin VMWaren osalta valmis, ja sitten siirrytään tänne checkpointin hallintaan. No, se on nopeasti käyttöön otettavissa paikallisesti tai pilvessä. Tukee tuhansia lokaatioita ja integroituu sitten sinne SD-WANin keskushallintoon API-rajapinnan kautta. Eli voidaan tehdä sitten molemmin puolista käskytystä, jos sinne SD-WANin puolelle tulee jotain uusia verkkoja esimerkiksi, niin voidaan sitten sanoa checkpointin hallintaan, että hei, tällainen on tullut, päivitä politiikka siltä osin, että tämä pitäisi tulla sallituksi ja levitä se politiikka ympäriinsä. Ja tässä on 2 vaihtoehtoa. Itse asiassa mennään jo R84-kympissä tuon hallinnan osalta. Mutta se hallinta voi olla paikallinen hallinta, joka varmasti tulee kyseeseen siinä tapauksessa, jos asiakkaalla on esimerkiksi niitä paikallisia checkpoint-laitteita jossain omassa datacenterissä. Niin silloin varmasti tämmöinen paikallinen hallinta on järkevä. Ja sitten taas toisaalta tämmöinen Infinity Portal, eli pilvi tietoturvahallinta näille SD-WANin purkeissa pyörille palomurreille ja ehkä sinne pilvipalomurratkaisulle on varmaankin se järkevin ratkaisu. Vähän riippuen tarpeesta molemmat keinot on sallittuja. Ja mitä tästä sitten saadaan? 40% vähemmän henkilötyövoimaa ja sitten toisaalta 20% jopa säästöjä. Ja täällä on MacGyverin yritystä haastateltu, eli Phoenix International, ehkä sen Foundationin joku emoyhtiö. Ja he on saanut 80% ja 90% säästöjä sillä, että ne on pystynyt automatisoimaan tätä. Ja tämä on mun mielestä aivan looginen, että jos vaihtoehdot on se, että pyydetään, että laitetaan joku vaikka sanotaan langaton verkko jonnekin SD-WAN verkon taakse sille jotkut tietyt tietoturvapolitiikat. Ja sen sijaan, että sitä ruvetaan käsin askartelemaan, niin tuollaisella valmiiksi rakennetulla automaatiosysteemillä se on hyvin nopea ja yksinkertainen rakentaa se. Se oli meikäläisen osuus nopeasti checkpointista. Ja nyt Timon vuoro sitten kertoo ilmeisesti kumppaniohjelmista. Joo, täällä pieni hetki, että tuosta tuon. Näin, pitäisi näkyä. Eli näin. Se on hyvin näkyy. Hyvä, kiitos. Eli Timo Pukki ja toimin täällä Arolla VMware-asioissa kumppaneiden kanssa.
Kanssa ja Partner Development Manager-tittelillä, että kaikenlaista tuollaista niin kuin, asiaa eri VMware-ohjelmista ja sitten näistä ihan pre-sales-asioitakin. Yhteystiedot löytyy myös lopussa ja tavoittaa myös sitten Tuukan tai Jarenkin kautta. Lyhyesti tässä puhutaan nyt niin kuin perinteisellä VeloCloud-kulmalla, niin kun VMware on tällä hetkellä ollut nyt jo reilut pari vuotta, lähemmäs kolme taitaa kohta olla niin VMwaren ostama yhtiö ja nyt tässä kesäkuun ensimmäinen päivä VeloCloud-kumppaniohjelma liitettiin sitten tai siirrettiin tänne VMware-kumppaniohjelman eli Partner Connect-ohjelman alle. Ja tässä niin kuin muistutuksena näkyvissä VMware Partner Connect-ohjelman yleisiä niin kuin, vaatimuksia ja etuja, niin tässä haluaisin niin kuin, nostaa esille, että jotta palveluntarjoaja, eli VMware-jargonilla VCPP-kumppani, pystyy alkaa tekemään liiketoimintaa näillä SD-WAN-ratkaisuilla ja VeloCloud-pohjaisilla ratkaisuilla, niin pitää suorittaa SD-WAN Cloud Provider vaatimukset, eli SD-WAN Solution Competency ja allekirjoittaa tämmöinen Hardware Amendment paperi. Nyt näyttää olevan jotakin ongelmia tuossa. Jaha. Kokeillaan uudestaan. Pahoittelen häiriötä. Niin, nyt näkyy tässä. Nyt näkyy paremmin. No niin, joo, joku käpy tuossa. Joo, eli otetaan tämä kalvo uudestaan. Eli Partner Connect-ohjelman vaatimukset ja edut. Ja tosiaan SD-WAN Cloud Provideria varten sitten tuolla alhaalla näkyy, että siellä pitää suorittaa SD-WAN Cloud Competency ja allekirjoittaa Hardware Amendment poiketen niin kuin perinteisestä VMware-liiketoiminnasta, niin tässä on, niin kuin Tuukkakin tuossa toi ilmi, niin mahdollisuus myös liikutella rautaa VMwaren nimissä ja, tai sitten tehdä se virtuaalisena. Näihin asioihin voidaan palata niin kuin kahdenkeskisessä keskustelussa, jos te olette kiinnostuneet, niin ottakaa sitten meihin päin yhteyttä, minuun tai Erneen tai Tuukkaan esimerkiksi. Mitä se sitten käytännössä tarkoittaa, niin otin tähän yhteenvedon. Eli SD-WAN Cloud Provider kompetenssi on kolme kurssia. Siellä on tämmöinen VMware Sales Professional online-kurssi. Kaksi henkilöä pitää suorittaa. VMware Technical Sales Professional, eli tämmöinen myöskin verkkokurssi teknisiä asioita. Ja sitten on vielä tuo niin sanottu Deploy and Manage kahdella henkilöllä yhden päivän kurssi. Ja nyt VMware tässä sitten on tehnyt tämmöisen porkkanan, että jos tähän SD-WAN liiketoimintaan lähtee palveluntarjoaja kumppanina mukaan ennen syyskuun loppua, niin on Deploy and Manage-kurssin tekoon annetaan aikaa tammikuun 2021 loppuun. Ja kuten mainitsin, niin tuo Hardware Amendment on tuommoinen Partner Connect-portaalissa allekirjoitettava sopimuksen lisäosa. Ja jos kumppani on täysin uusi VMware-kumppani, niin sitten pitää olla vielä hoidettuna noi VMware Cloud Provider-programmin niin kuin nämä muut perusvaatimukset. Tälle palveluntarjoajakumppanille käytännössä tämä malli on seuraavanlainen. Ja palveluntarjoaja, SD-WAN ratkaisun palveluntarjoaja tarjoaa ja tuottaa tuen niin heidän loppuasiakkailleen, eli niin sanotut tasot 1 ja 2. Ja VMware tarjoaa sitten tason 3 ja 4 tuen näille SD-WAN palveluntarjoajille. Palveluntarjoaja tekee tämmöisen sitoumuksen VMware suuntaan loppuasiakaskohtaisesti.
ja siinä voidaan keskustella tarkemmin sitten, jos tämä on niin kuin ajankohtainen, mitä siellä on niin kuin sisältönä. Ja laitteiden, mahdollisten laitteiden tukioperaatiot, takuu ja toimitukset on maailmanlaajuisesti niin kuin VMware:n toiminnan rajoissa muutenkin. Ja vanhat VeloCloud-kumppanisopimukset eivät siirry automaattisesti tähän ohjelmaan. Ja tuossa alla nyt sitten on kuvattu noin päästä päähän prosessivaiheet pilvipalvelujen tarjoajille, josta otan seuraavassa hyvin niin kuin nopeasti nämä pääkohdat. Eli tietenkin, jos on uutta tämmöinen toiminta, eli haluaa lähteä tutkimaan, onko tämmöinen SD-WAN palveluntarjoaja liiketoiminta sopivaa, niin käytännössä siinä on se, että liitytään tähän ohjelmaan mukaan, jonka jälkeen kouluttaudutaan näihin VMware ja SD-WAN asioihin ja sitten pyydetään proof of conceptia, eli pokataan sitten sitä ratkaisua, että onko se palveluntarjoajan näkökulmasta sitä, mitä odotetaan, että saadaan oikea käsitys eikä osteta sikaa säkissä. Tämän jälkeen sitten tehdään tämä sitoumus, eli määräaikainen sopimus aggregaattorin Aron kanssa, ja sitten tämä lähtee prosessiin sillä tavalla, että Aro toimittaa sen VMwarelle ja VMware hyväksyy kyseisen commit-kontraktin. Ja tämä siis oli niin sanotusti loppuasiakaskohtaisia nämä commit-kontraktit. Sitten riippuen tästä mallista, minkä palveluntarjoaja valitsee, eli tämä Tuukankin esittelemä orkestraattori voidaan siis ottaa palveluntarjoajan omaan hallintaan palveluntarjoajan kapasiteetissa ajettavaksi, tai sitten se voi olla VMwarella hostattuna. Ja siellä on sitten tiettyjä prosessivaiheita riippuen kumpaa polkua on valittu edettävän. Ja sitten kun ollaan päästy toiminnassa, liiketoiminnassa siihen vaiheeseen, että tuotanto on jo käynnissä, siihen vaiheeseen, että pitäisi saada asiakkaalle tuotantoa käyntiin, niin palveluntarjoaja kumppani voi sitten hyödyntää konfiguraattoria tai tehdä sen yhdessä Aron kanssa, että minkälainen niin kuin ympäristö on kyseessä, jonka mukaan sitten tulee tarvittavat komponentit VMwarelta tuotannon niin kuin infraksi. Ja tilaus siirtyy sitten aggregaattorin kautta VMwarelle. Ja sitten käytännössä, kun ollaan tuotantovaiheessa, niin prosessi menee siten, että olemassa olevat palveluntarjoajat, VCPP-kumppanit tietävät, että on VMwarella raportointiportaali, jonka kautta tämäkin malli pyörii, koska tämä on VCPP-MSP-ohjelmaan kuuluva kokonaisuus, jossa kuukausittain raportit kiertävät Aron kautta VMwarelle, ja sieltä generoituu sitten kuukausikohtainen laskutus. Tässä oli niin kuin hyvinkin niin kuin karkeasti tämä palveluntarjoajan niin kuin mukaan pääsy ja alkuvaiheen asiat korkealla tasolla. Näihin voidaan pureutua sitten kahdenkeskisissä keskusteluissa, että mitä siellä sisältä löytyy tai edelleen niin kuin tuossa, jos haluatte syvempää teknistä keskustelua, niin voidaan ottaa sitten VeloCloud spesialistit tuolta päämieheltä myös mukaan keskusteluun. Tässä vaiheessa oikeastaan lyhyt osuuteni
päättyy ja katsotaan, onko meillä tullut mitään kysymyksiä. Ja näyttää, että ei ole kysymyksiä tällä hetkellä. Joten Arrowhin, eli allekirjoittaneeseen tai Tuukkaan, Jarin tai Kankaan Erne voi ottaa yhteyttä, jos SD-Van ja VeloCloud-asiat kiinnostaa. Keskustellaan sitten lisää. Onko Tuukalla, Jarilla kommentteja? Ei, minulla on ehkä muuta. Aihe on mielenkiintoinen ja tärkeä. Eli minä itse näen ainakin työlemyjen näkökulmasta, että tässä SD-Vanissa on hyvin paljon pöhinää ja markkinaa, että ilman muuta siinä kannattaa olla mukana. Juuri näin. Jos ei kysymyksiä nouse, niin kiitän teitä ajastanne ja toivotan hyvää päivänjatkoa. Kiitoksia. Moi moi.